kovia nimiä. Stefan Franke, Saksa, oli 30,000 metrillä. Ja on erittäin hyvä myöskin vitosen juoksija. Tällä kaudella ei noteerausta, mutta ennätys 13.13.17. Tässä juoksussa on mukana 10,000 metrin eurovamestari Abel Anton Espanja. Hänen tilastoaikansa tältä kaudelta 13.20.24. Ranskan Mohamed Etcher, Marokossa syntynyt juoksija. Kauden tilastoaika 13.23.82. Siinä oikealla Franke. Etukäteen kannattaa nostaa esille myöskin tietysti Domingos Castro, portugalilaisjuoksija. Tälläkin kaudella Castro on juossut 13.17.33. Mukana on myöskin Portugalin José Ramos, Irlannin Franco Marra, Venäjän Vener Kashayev, Italian Paolo Donati ja niin edelleen. Franke asettuu siihen piikkipaikalle, kunnes Risto Ulmala ottaa vauhdinpitäjän ohjat itselleen. Italian Paolo Donati juoksee tällä hetkellä kolmosena, Franco neljäntenä, turkkilaisjuoksija Cesi Öztürk seuraavana. Risto Ulmala vie joukkoa ja Franke on liimautunut hänen kantapäilleen. Eikä Riston ainakaan tarvitse olla huolissaan siitä, että suomalaisyleisö olisi tuon kympin jälkeen hänet hylännyt. No ei todellakaan. Ja Risto aloittaa tämän 5000 metrin juoksun tyystin erilaisella taktiikalla kuin kympin. Siinähän hän jäi heti jälkijoukkoihin roikkumaan mukaan. Tässä hän näyttää ottavan ohjat käsiinsä. 400 metriä 63 sekuntiin. Ja sehän on ihan se on hurjaavaa menoa. 13.07, jos tällaisia kierroksia vedettäisiin pötkössä tuo 5000 verran. Mutta eiköhän se vauhti siitä pikkuhiljaa tasaannu. Ulmala kuitenkin on vissimmoisen shokin nyt varmasti koko muulle juoksijakaartille tässä aiheuttanut. Kellään ei ole haluja muuttaa asetelmia. Risto Ulmala saa porukkaa vetää. Stefan Franke on siinä hänen takanaan. Ja sitten Italian sinipaitainen Paolo Donati juoksee tällä hetkellä kolmantena. Tosin Franco Marra ohittaa hänet juuri. ...800 metrin väliaika, 2.11. No, nyt tässä vauhti on sitten selvästi jo tasaantumaan päin. Ei enää mennä sillä tavalla hurjaa lentoa kuin tuo ensimmäinen kierros, ja kohta tullaan kilometrin kohdalle. Franco Marra on keulapaikalla, Risto Ulmala toisena, Stefan Franke kolmantena, turkkilaisjuoksija sitten neljäntenä, Italian Donati viidentenä. Abel Ant juoksee hyvin rauhallisesti tässä jälkimmäisessä joukossa. Franco Marra siis johdattelee joukkoa toiselle kilometrille. 13.30 hiukan sen päälle menevää loppuaikaa edellyttää tuo kilometrin väliaika, joka oli 2.42. Ja 10,000 metrin euromestari on tällä hetkellä juoksussa viimeisenä. Tässä mennään siis kirkkaasti kovempaa vauhtia kuin ensimmäisessä erässä, ja se lienee tarkoituskin vähän vuoroveronomaisesti juoksijat taivalta tekevät. Nyt on Stefan Franken vuoro vetää. Franke, joka perässä Franco Marra. Sitten Risto Ulmala ja vasemmalla Domingos Castro, portugalilaisjuoksija, aina valmis yllätyksiin. Piskuinen portugalilainen siirtyy samalla Risto Ulmalan ohitse, ja Riston rinnalle nousee juoksemaan John Nathal, brittijuoksija. Viidentenä Risto Ulmala tällä hetkellä. Stefan Franke, joka saa nyt päästää Domingos Castron edelleen.
Castro johdossa, Natol toisena, Frankke kolmantena ja Franco Mara neljäntenä. Risto Ulmalana rinnalla juoksee italialaisjuoksija Paolo Donati. Edelleenkin aika kova kierros alle 65 sekunnin. Eli jälleen tahti on tihentynyt. Mielenkiintoista nähdä 2000 metrin väliaika. Osoittaako se jälleen tuonne 13.20 pintaan menevää loppuaikaa. 8 minuuttiin pitäisi juosta 3000 metriä noin tasaisen vauhdin mukaan, jos aiotaan 13.20 aikaa, mutta tuskinpa tässä nyt ihan niin kovaa kuitenkaan tarvitsee juosta. Mutta ennen 3000 metrin kohtaa tulee tietysti tuo 2 tonnia täyteen ja se pitäisi mennä 5.20, jos oltaisiin 13.20 vauhdissa. 2000 metriä tulee täyteen ihan tuota pikaa. 5.24. 5.24 edellyttää edelleenkin tuollaista 13.30 vauhtia. Ja joukko alkaa harvia. Ei ihme, ei ihme. Kyllä, mennään sen verran kovaa, että siellä muutamien juoksijoiden ennätykset menisivät kirkkaasti tällä vauhdilla rikki. Risto Ulmala juoksee nyt seitsemäntenä. Mutta koko kaarti edelleen yhdessä vitjassa. Mainittakoon, että kun Haile Gebrselassie juoksi tämän matkan uuden maailmanennätyksen 4. päivä kesäkuuta Hengelossa, hän käytti ensimmäiseen kilometrin aikaan 2.36 ja toiseen 2.37. Siellä koko ajan parantelee asemia nyt kymppin Euroopan mestari Abel Anton. Hän siirtyy nyt Ulmalan taakse. Anton hän aloitti juoksemalla joukon hännillä, mutta koko ajan hän kohentelee asemia, kun Franco Mara vetää Domingos Castro toisena. Ja brittijuoksija John Nuttall kolmantena. Risto avasi kyllä pelin sillä tavalla, että muut olivat aika ällikällä lyötyä ja hakkasivat jotain vauhtijuoksua. Ja tästä on aika nauha juoksijoita. Tällä kyydillä menisikin loppukilpailuun sitten tuon ensimmäisen erän kustannuksella. Risto on koko ajan vähän sijoitukseltaan tipahtanut. Nyt hän on 8. juoksussa. Jota vetää edelleenkin Franco Mara Irlanti, Domingos Castro toisena, John Nuttall, Iso-Britannia kolmantena, Stefan Frankke on neljäntenä. Hän tulee juuri kuitenkin ohitetuksi. Siellä on Abel Anton, kympin Euroopan mestari, parantelemassa asemia ja nousee kohti kärkeä. Mutta koko juoksijoiden ryhmä vielä kutakuinkin yhtenä miehenä kuvassa mukana. Ainoastaan puolalaisjuoksijalla on ehkä jonkinmoisia vaikeuksia juuri tällä hetkellä. Slavomir Kapinski taitaa pudota ryhmästä, eikä ihme hänen. Kauden parhaansa on 13.59.07. Risto Ulmala on siinä nyt hänen edellään ja onko vaikeuksia myös hänellä. Riston edellä juoksee turkkilainen Seki Oksturk ja toivottavasti Risto nyt nopeasti siirtyy Oksturkin edelle niin kuin myös tekee. Ja tämä 3. kilometri juostiin 2.44 eli 3 sekuntia hitaammin kuin 2. kilometri ja väliaika oli 8.09, joten ollaan hiljalleen lipumassa tuonne 13.35, joten Riston ei auttaisi olla näin kaukana tuolla letkan perillä, mikäli haluaisi selviytyä vielä aikansa perusteella jatkoon. Eli vaarallisen lähelle ensimmäisen erään aikoja tässä ollaan sitten vauhdillisesti putoamassa. Ja siellä Risto parantelee juuri tällä hetkellä asemiaan ja stadion yleisöhän
räjähtää suosion osoituksiin. Abel Anton johtaa juoksua, mutta ei enää. Stefan Franke haluaa vetää Anton toisena. Franco Omara kolmantena. Jonathan sitten. Domingos Castro, toinen portugalilaisjuoksija. Hän on José Ramos, mutta Risto Ulmala nostaa itsensä juoksussa nyt jo toiseksi ja menee saman tien kärkeen. Tätä tämä 30,000-päinen yleisö täällä on odottanut koko illan, että suomalaisvärejä nähtäisiin kilpailujen kärjessä ja Risto on yleisön luottamuksen arvoinen. Juoksijat ovat seuraavan kerran takasuoran loppupuolella, niin sieltähän saadaan sitten jo 4000 metrin väliaika. Pikkuhiljaa tässä alkaa olla vaikeata juoksijoilla. Kaksi juoksijaa, puolalainen ja turkkilainen, on ryhmästä jo pudonnut. Ja Bener Kashajev, venäläisjuoksija, on myös vaikean näköisesti enää kelkassa mukana. Franke jälleen kärkeen. Castro seuraa häntä. Risto Ulmala nyt kolmantena. Näyttää siltä, että vauhti putoaa. Ollaan lähestymässä 4000 metrin pistettä. 10.56 käytännössä, mitä se merkitsee. Tässä jälleen mentiin 2 sekuntia hitaammin kuin edellinen kilometriin ja 10.56 4000. Nyt ollaan tuolla 13.40 tuntumassa, eli vauhti on suurin piirtein samaa, mitä se oli ensimmäisessä erässä. 2 kierrosta matkaa jäljellä. Franke johtaa, Castro toisena. Seuraavassa parissa juoksevat Franco Omara, Jonathan. Sitten italialainen, ranskalaisjuoksija, toinen espanjalainen. Nyt Ulmala jälleen tämän ryhmän viimeisenä. Eli 10. Vain 2 juoksijaa loppujen lopuksi on jo toivottomasti pudonnut joukosta. Turkin Tseki Öztur ja Puolan Slavomir Kapinski. Turjan viimeisen kierroksen varaa varmaan kaikki jää. Domingos Castro tihentää askeltaan. Nyt tulee puolestaan hänen takaansa Jonathan ja Franco Omara. Toivotaan, että koko nippu pysyy yhdessä ja kirikierros tuottaa sitten 13.35 tuntumaan olevan ajan, niin koko tämä ryhmä menisi finaaliin. Niin, 5+5. Kyllä. Näin on mahdollista. Domingos Castro hiostaa muuta joukkoa ja Jonathan hänen takanaan. Sitten Franco Omara. Tämän vierellä José Ramos. Castro, Natol, Ramos ja onko Risto Ulmalalla hieman vaikeuksia, kun kirivaihteen pitäisi alkaa. Viimeisellä kierroksella ollaan. Ulmala lähtee nyt yrittämään joukon ohitse. Sieltä hän nostaa yhden miehen ylös, toisen miehen ylös ja lähestyy kärkeä. Hurjaan kiriin puhkeaa Risto Ulmala. Ja tämä saattaa ja merkitseekin sitä, että Risto Ulmala kyllä selvittää itsensä tästä erästä jatkoon. Venäjän Kashajev syöksyy Ulmalan perään. Domingos Castro saa edelleen vetää. Mutta Risto Ulmala haluaa voittaa tämän alkuerän. Hän tulee Domingos Castron viereen. 2 pientä portugalilaista ja keskellä Suomen Risto Ulmala. Sieltä juoksee myöskin Natol tähän ryhmään. Ramos voittaa erään. Sitten Castro, Natol, Ulmala, he suoraan. Ja ranskalaisjuoksija ajan perusteella. Loppuaika lopuksi 13.30-33. Elikkä juostiin 10 sekuntia nopeammin kuin ensimmäisessä erässä tämän raivoisan viimeisen kierroksen ansiosta. José Ramosille erävoittaja. Risto Ulmalahan teki komean kauden kärkituloksen Suomessa. Kyllä, 12 sekunnilla paransi kauden parastaan, joten vankka juoksu Ulmalalta. Ehdottomasti. Ja huomasitko, kuinka kauas siinä esimerkiksi Stefan Franke jäi tässä loppupuristuksessa? Hän on täällä ryhmän viimeisenä ja suorittaa siellä
matemaattisen tarkasti laskentaa, miten käy, ja kyllä täältä tämä loppujoukkokin pääsee finaaliin, ei Frankilla hätää ole. Kaksi portugalilaista, eli Ramos ja Castro, sitten Natol, Ulmala ja ranskalaisjuoksija Mohamed Ezher menevät suoraan, ja loput todennäköisesti aikojen perusteella. Mutta olihan se nyt komeata huudattaa vähän tätä stadion yleisöä. Kyllä. Viimeinen kilometri muuten oli 2.34. Se on kelvollista vauhtia. Kyllä. Se. Ja tästä kun katselemme tätä komeata hidastusta juoksun loppuvaiheesta, Risto Ulmala selviytyy komeasti 5000 metrin loppukilpailuun, ja on oikein mieluisaa kuunnella Riston mietteitä. Tässä on Risto pakko ottaa lakki päästä ja kumartaa syvään. Toivottavasti moni muukin tekee samalla tavoin. Tämä oli ihan eri mies nyt tänään radalla. Niin oli, ja oli eri matkakin. Tämäkö nyt on se, joka sopii sinulle paremmin sittenkin? No näin voisi tämän kilpailun jälkeen sanoa, että... Mutta kyllä se kympin jälkeen on ottanut aika koville, koska siihen mä olin niin kovasti tähdännyt, että kun tää pientä latinkia vaatinut, että se on koottu itsestään. No miten sitä latinkia hait, koska en minä epäillyt missään vaiheessa, että vitosella juokse hyvin? No mä lähdin kympin kisan jälkeen heti, kävin syömässä Kisakylässä, ajoin suoraan Jyväskylän kotia ja kävin siellä Laivuoren maastossa miettii tekosiania ja tuli uudestaan yrittämään. Yrittänyttä ei koskaan pitäisi laittaa, niin kuin sanotaan. Mutta varmaan huomasit, että ei laitetakaan, koska yleisö oli hyvin mukana siinä juoksussa. Yleisö oli todella hienosti mukana, että kyllä sillä on merkitystä siinä, että kansa on sydämestään mukana siinä. Oliko tämä harkittua tämä alku, että sait sopivan vauhdin tähän erään? Kyllä se oli harkittu, että mä ajattelin, että me ainakin saadaan semmoinen alkuvauhti siihen päälle, jos joku muu mene tekemään sitä, että ainakin pääsis ajalla jatkoon, ja tosta menikin nyt suoraan. Piti ottaa niinku varman päälle tätä hommaa. Ja uusia juonia on sitten finaaliin varmaan jo suunnitteilla. Kyllä niitä suunnitellaan. Ei tarvitse paljastaa, ei, katsotaan sitten sunnuntaina. Katsotaan sunnuntaina. Kiitoksia. Ramosin voittoaika 13.30.33, Castro toisena 13.30.68, Natol kolmantena 13.30.78 ja Risto Ulmala kauden kotimaisella kärkiajalla 13.30.94 neljäntenä. Myös Ezher, Ranska, meni jatkoon aivan suoraan, ja sitten aina tuonne Antonia myöten nämä viisi seuraavaa aikojen perusteella. Aivan kuten ounastelimme, että tuo koko 10 ryhmä, jos vauhti paranee, menee finaaliin. Ja viisi siitä edellisestä alkuerästä, viisi nopeinta. Kyllä. Siihen tahtiin, että nyt on suomalaisten vihoviimeinen hetki tänään mahdolliseen mitallisiin lisäykseen. 5000 metriä finaali, ja siellä on mukana Coloradon susi Risto Ulmala, Saarijärven pullistus. 31-vuotias mies, jolta voidaan odottaa hyvää esitystä. Alkuerä lupasi paljon. Näette maailmanennätyksen, jota sitten lähtee mies murtamaan Zürichissä ensi keskiviikkona, mutta vielä se on Haide Gebrselassie. Wagnerin kisaennätys siinä 13.10, ja tässä Risto Ulmala, joka on juossut hyviä juoksuja 1500 maratonin saakka. Kauden kärkiaikaa Euroopassa pitää Abdellal Behar hallussaan. 13.16, kovin kovaa ei ole vielä juossa. Monia kovia tuttuja nimiä löydätte matkan varrella. Suurin ennakkosuosikki ehkä kuitenkin numero 456, Dieter Baumann. Saksalainen, joka on tosi kova kirimies. Sen näyttivät olympiakisat. Joten kyllä tässä paljon on odotettavissa. Risto Ulmala kuitenkin, kansa kantaa miettä varmasti mielellään eteenpäin. Abdellar Behar siinä 4.17, Rob Denmark, sitten Jose Ramos. Tässä Dieter Baumann, Werner Kasajev, Venäjä, ensimmäisessä arvokisoissaan. Abel Anton, ja samalla Britta Bilat ylittää 2 metriä. Hienoa! Se oli upea esitys. 28.7 laidassa on Anacleto Jimenez, Espanja.
Tässä on miehiä kovasti. Espanjassa on miehiä. Portugalista on, Saksasta on, Ranskasta. Joten kyllä riittävuusmalalle kovia kilpakumppaneita ihan yllin riittää. Ja 4-5-6 Dieter Baumann, joka on palannut nälkäisenä. Barcelonan jälkeen on yrittänyt tehdä kaikkea mahdollista, mutta se oli liikaa. Vaimo Isabel valmentaa häntä, kuten valmentaa myös Stefan Frankia, toista kovaa saksalaista. Mutta mitä miettii Risto Ulmala, oman tiensä kulkija, päätoiminen urheilija. Ranskan Behar on erittäin vallaton kova juoksija, juoksee mielellään kovaa ja kärjestä. On yksi tiukka mies, kuuluu varmasti voittajasuosikkeihin. 4-7-3 Frankke. Paikoillenne. Ja niin päästään jo siihen tilanteeseen, että kohta tarvitaan matkaan. Saat nähdä minkälaisen taktiikan miehen valitsevat. Kuka ottaa vetopaikan ja kuka lähtee sitten muuten viemään tätä loppua eteenpäin. Nyt haetaan niitä tiukkoja harjoittelun hedelmiä, mitä vuodet ovat mukanaan tuoneet. Ja kohta Risto Ulmala sinne kärkeen joutuukin ja siitä lähdetään liikkeelle. Siitä mennään. Täyttä tahtia. Tietysti yleisö innostuu mukaan, kun Risto Ulmala lähtee vetämään joukkoja. Ja siitähän on tietysti lähdettävä, että Risto pitää tiukkaa kovaa tahtia. Alusta loppuun toivottavasti hyvällä menestyksellä, hyvällä onnella. Ja kantaan asettuu José Carlos Adán Espanjasta. Ei mitään huippuvauhtia, ei huippuloikotusta mennä vielä tässä vaiheessa, mutta katsotaan sitten, kun väliajat aikanaan saadaan, mihin kohtaan asetutaan. Ja tästäkin pitää muistaa, että tasaisen vahdin taulukolla arvokisoissa saa jokseenkin heittää sitä paljon puhuttua vesilintua. Sillä ei yleensäkään mitään hirveitä rakenneta, mitään todellista huippuvauhtia ei pidetä. Sen kertoo 400 metrin väliaika 67 sekuntia, sillä ei päästä edes 13.40, mutta varmasti kohta juostaan. Domingos Castro, Portugali. Vauhtiveikkonakin tunnettu mies asettuu kakkoseksi. Bauman siellä vähän taaempana ja sitten me näemme kohta nauhalta Britta Pilatsin 2 metristä hyppyä. Hän on jo korottanut riman korkeammallekin, mutta tässä näette korkeushypyn voittajan tyylinäytteen. 2 metriä ja komeasti yli, todella komeasti. Se oli hieno esitys. Britta Pilat, Slovenia. Siinä ei jäänyt selittämisen sijaa, ei kenellekään. Oikea nainen voittaa varmasti korkeuskilvan. Ja tyylillä mennään, tulee kohta näkyviin. Bernard Kasajev, venäläinen, joka on tämän juoksun ensikertalaisia, oli maailmanmestaruuskisoissa junioreissa vasta 11-20-vuotias, mutta Euroopan juniorimestari kuitenkin ollut 93. Oli silloin Hengelon kisassa 3. kun Gebrselassie jon kisan voitti. Joku vetojuusta kuitenkin tähän löydettiin, 800 metriä 2.17, joten vauhti on edelleen todella vertaus. Mutta jossain kohdassa aina joku hermostuu lähtee juoksemaan. Kastro toisena, Ulmala hyvin neljäntenä, Bauman siinä vaanivasti 3. Ja näin tässä mennään. Ensimmäinen kilometri täyttyy maalin kohdalla. Ja silloin miehet hakeutuvat jälleen varmastikin uusiin asemiin. Stefan Frankki on tuo saksalainen, joka tässä on nyt 3. Eli Bauman pitää vielä tuolla vähän taaempana majapaikkaa. Ei hätäile, Risto Ulmala 4. Väliaika 1000 metrillä 2.50, ja sehän on päälle 14 minuutin vauhtia. 10 kierrosta matkaa maaliin. Jotenkin kohdassa kuitenkin tosi juoksijat lähtevät sitten täyteen lentoon. Toivottavasti silloin Risto Ulmala on siinä lennossa mukana. Ainakin vielä Ristolle on helpon näköistä tämä juoksu, ei vielä minkäänlaista hädänpäivää, niin kuin ei tässä vauhdista, niin voi näistä miehistä olla kenelläkään hädänpäivää. Venäläinen on joutunut tahtomattaan juhdaksi Bener Kasajev, nuori 20-vuotias. Venäläinen johtaa Domingos Castro, Stefan Franke, Risto Ulmala, siinä kärki. Missä piilevät monet kovat kirimiehet? Missä piilevät italialaiset, tiukat miehet, jotka, tai Italian Donati, ennen kaikkea missä piilevät Espanjan kovat miehet, Adán, Anton, Jiménez. Ovat rauhassa vielä siellä omissa oloissaan taaempana. Nyt Dieter Baumann tulee
mukaan tähän leikkiin. 4-5-6 on hänellä rinnassaan ja Kuutonen on sitten puntissaan. Ja nyt siitä lähdetään 9 kierrosta matkaa maaliin. Saksalaiset ovat Vaaniva ja Vaarallisen näköisiä koko ajan leikissä tiukasti mukana. Mutta vauhtia Baumankin lähti siinä varmaankin tavoittelemaan ja kaipailemaan, koska jos ei pelkästään, että hän asettuu siihen taakse, saa aikaan sen, että pikkaisen tuntuu ryhtiä tulevan lisää, mutta siitä huolimatta mennään hiljaa. 67-12 kuitenkin jo osoittaa, että muutama sekunti nopeammin mentiin tämä kierros. Nyt lähdettiin vähän vauhtiin. Arvokisoissa usein juostaan aika hurjia aikoja. Muistan kerran Euroopan Cupin, kun juostiin pitkälle päälle 16 minuutin. Ja oli tosi miehet kuitenkin asialla, että Bener Kasajan saa edelleen pitää. Johtopaikkaa Dieter Baumann on kakkosena, Franke kolmantena. Uusi mies lähtee yritykseen. Ja tämä uusi mies on José Carlos Adán. Sieltä nousee numero 4. On hänellä sitten tuolta puntista kiinni. Risto Ulmala nyt keskivaiheilla varoo, että mitään ei tapahdu. Siellä moni mies kiilaa aivan lähelle. Ja saattaa olla, että Ristolla rytmikin tuossa vähän häiriintyy, mutta ei vieläkään. Ei vauhdista oikeastaan tietoa. Siinä espanjalainen kiilaa nyt jo kakkoseksi ja varmasti silmissä väijyy aamupäivän tapahtumat vielä. Siinä on myöskin kaksi saksalaisjuoksijaa ja sen jälkeen Portugalin edustusvärit ovat kärjessä ja Risto edelleenkin ryhmän keskivaiheilla. Ja koko ajan kun tämä vauhti on näin hiljaista, eli tähän ryhmään ei löydy sellaista tasaista vauhdinmenoa, niin siinä enemmänkin joutuu katselemaan jalkojaan kuin mitään muuta. Italian Donati ulkona alkaa myös lähestyä parempia asemia, niin kannattaa varmasti hakeutua nimittäin. Kyllä mä uskon, että kohta kuitenkin sentään juostaan sen verran, että silloin mennään sellaista vauhtia, että kyllä tässä nyt varmasti paljon alle 14 juostaa, vaikkei vielä kukaan oikein tosissaan ole ottanut. Ja senpä takia Ristokin pitäisi nyt päästä sieltä sisäradan bussista pois, nimittäin jos nyt avaa joku pelli niin kuin käy, niin on aika kaukana tästä ryhmästä. Ja nyt näyttää siellä Mohamed Ezeel Ranskasta ottaa kärkipaikan. Ja Stefan Franke Saksasta asettuu siihen kannoille. Ja Kasajev on edelleen kolmantena, Baumann neljäntenä. Baumann on taktisestikin taitava juoksija. Ei hän itseään pelaa ulos missään vaiheessa. Mutta nyt Risto pitäisi nousta tuolta siellä. Nimittäin tosiaan kun joku kiristää vauhtia, niin siinähän tulee kohta sellainen tilanne, että sieltä ei pääse millään ohitse. 5-8-4, Frank Olmarakin siellä vilahti kuvan ulkoreunasta. Nyt joutuu kiertämään ulkokautta, jos aikoo päästä tässä lähelle kärkeä. Ja Riston ongelma on se, että hän nyt taittaa taivalta niin pienin matkoin kuin vain mahdollista ja siellä sisällä. Jälleen mentiin 3 sekuntia nopeampaa tahtia edellinen 400 metriä. Kuitenkaan silläkään kierrosvauhdilla ei päästäisi kuin 13.30, ei vielä mitään hirveätä ole tapahtunut. Rob Denmark, Iso-Britannia, 4.17 tulee siihen kärkiryhmään mukaan. Ja nyt Risto pitäisi alkaa parannella ihan ehdottomasti. Nyt ei kannata enää jättää minkäänlaisia turhia hommia sinne. Kyllä tässä kohta nimittäin on semmoisia miehiä, jotka varmasti juoksevat. Ranskan eteen saa kuitenkin pitää kärkipaikkaa. Kaksi saksalaista vaarivan tarkkana siellä. 14 Frank Omara, siis 14 tuossa housunpuntissa, ja Domingos Castro, Abdellar Behar, kaikki vaarallisia miehiä tässä juoksussa. Heitä ei saa päästää näkyvistä. Risto nyt sinne vaan on rynnättävä kärkipäähän. Alkuerä osoitti, että Ristolla on fyysinen kunto kohdallaan, ja jos nyt vain taktinen taito pitää, niin kyllä tässä vielä tietysti mahdollisuuksia on mennä varsin kovaakin. Nimittäin mitään nimessä Ristollehän vauhti ei ole kovaa. Risto pystyy paljon parempaakin. Vieläkin vauhti on tosi heikkoa, eli no se on heikkoa, kun katsotaan, että vasta 3000 metrin väliaika tulee maalin kohdalla ja se painuu yli 8.20, niin se kertoo siitä, että vauhtia ei oikein kukaan pidä, mutta unohdetaan tasaisen vauhditaulukon. Tällä vauhdilla ei päästäisi kuin 14 minuuttia, mutta kohta ruvetaan juoksemaan, sen uskon ihan varmasti. Ja Risto on nyt pahassa paikassa bussissa toiseksi viimeisenä. Sieltä on väkisin tungettava pois. Siellä ei ole kohta kuin Kasajev enää jäljessä. Ja minä luulen, että niitä vaarallisia miehiä alkaa tännätä sinne kärkeen kohta. Ja jos ei muuta, niin kyllä siellä sitten espanjalaisia varmasti löytyy vauhdinpitäjiksi, löytyy Portugalin Castroa ja kaikkea muuta tällaista. Ja nyt Risto jää sinne aika kauas ja nyt kun vauhtia selvästi lisätään, eli Domingos Castro menee kärkeen, niin
nyt on päästävä kohta leikkiin mukaan. Ei tässä nyt vielä huolta ole, 20 metriä tuota eroa vain kärkeen on, mutta jos joku tosissaan lähtee, niin silloin alkaa tulla huolia. Ja nyt tuli vauhtia jälleen lisää, kun Castro kärkeen meni aivan selvästi. Hän oli tyytymätön edellisen kierroksen vauhtiin. Castro on pakko mennä kärkeen, hän ei loppukirjassa kyllä näille koville kirimiehille pärjää, ei alkuunkaan. Iso-Britannian 437 John Natal on myöskin nousemassa sieltä kärkiryhmää mukaan, paratelee koko ajan siinä asemiaan. 4 kierrosta matkaa maaliin. Enää 4 kierrosta ja Risto on vaarallisen kaukana. Risto on toiseksi viimeisenä. Venäjän Katajev on pudonnut ja Ristolla alkaa olla vaikeuksia sen takia, että sinne tulee pientä rakoa tuonne väliin ja Castro vetää kuin mieletön. Ranke on siinä sitten tiukasti mukana. On siinä mukana Behar, vaarallinen kirimies, joka aina on hyvissä asemissa. Risto alkaa siellä takorana nousun, näette, siellä hän ohittaa miehen toisensa jälkeen. Mutta voimia kuluu, kun tuota edellistä ryhmää tavoittelee. Nyt sinne on päästävä tiukkaan tahtiin. Muuten ei kunnian kukkola oleskele tässä kilpailussa. 62-36, Castro veti edellisen 400 metriä ja se osoittaa jälleen sitä, että mentiin 4 sekuntia nopeammin kuin aikaisemmin ennen kuin Castro kärjessä oli ja koko ajan hän nyt pyrkii sitä vauhtia pitämään, jos ei lisäämään, niin ainakin pitämään. 11 miestä käytännössä on tässä kärkijoukossa mukana ja Risto Ulmala vetää kuin vetääkin itsensä siihen kärkijoukkoon kiinni, mutta voimia siinä kuluu. Nyt jos esimerkiksi Franke, joka on kakkosena, lähtee täyteen lentoon, hän lähti kympillä, niin silloin tulee vaikeuksia ihan ilman muuta, mutta meidän onneksemme ei vielä lähtenyt ainakaan. Eli Castro vetää, Franke, Behar, Bauman, pelottavan kovia nimiä, pelottavan kovia kirimiehiä siinä, nimenomaan Bauman, joka on kolmantena, ja miksei näistä muitakin Behar esimerkiksi, ja Risto pitkällä askella tuossa kyllä ihan rauhallisen näköisenä, nyt Risto lähtee kiristämään, ohittaa vielä yhden miehen, ohittaa kohta toisenkin miehen, siellä valkoinen tukka lihastelee Coloradon susi, vaan niin saalistaan, toivottavasti lähtee nyt ihan sopivaan aikaan täyteen lentoon, siinä on kuitenkin vielä edellä 8 miestä. Edelleen Castro lisäsi vauhtia. Selvästi näkyvissä, että nyt mennään eikä meinata. Nyt ei kannata enää katsoa mitään taulukoita. Nyt juostaan ihan taulukoiden ulkopuolella. Ja hetken päästä 2 kierrosta matkaa maaliin. Samalla 3. kerran pudotti Britta Pilas, joten hän voitti tuloksensa 202. Castro, Franke ja nyt nousee sitten sellainen mies kuin Abel Anton, jota kympintä kannattaa muistella vieläkin. Risto on kolmanneksi viimeisenä pääjoukossa, mutta sen nyt ei tarvitse merkitä vielä mitään. Pääjoukko on niin yhdessä. Eli kuka hyökkää? Hyökkäävätkö saksalaiset? Se olisi aika odotettavissa oleva ratkaisukohta. Nyt on vauhti taas hiljentynyt. Domingos Castron voimat eivät riitä vetämään hirvittävää vauhtia, mutta kohta joku avaa pellit ja silloin sitten katsotaan, mikä on kenenkin juoksuvoima. Stefan Franke 4.73 ja muistakaa Bauman 4.56, siinä kaksi kovaa saksalaista. Ja myöskin Jose Carlos Adana numerolla 2.71 kärkkyy siinä kärkijoukossa mukana. Eli espanjalaiset hakeutuvat hyvin asemiin ihan niin kuin tekee Abel Anton. Rintama muodostuu siihen, sieltä juuri ulkokautta 2.74 yrittää tulla 2.87. Ja nyt Risto Ulmala lähtee ulkokautta kiertämään. Ja hän pääsee varmasti ihan kärkiryhmään mukaan. Mutta sitten säntää siellä Anacleto Jimenez Espanjasta erittäin kovaan menoon. Ja Risto Ulmala jää taas tuohon joukon jälkipäähän. Ja kyllä minä pelkään pahaa, että kun takasuoralla lähdetään rajuun kiriin, niin sitten Ristolle tulee vaikeuksia. Mutta toivottavasti Risto pystyy lähtemään yhtä lailla sinne rajuun kiriin. Risto vilkaisee taakseen. Ja nyt pitäisi kirin irrota. Mutta mitä tässä tapahtuu? Täällähän on yllättävästi monia muita kovia juoksijoita, jotka ovat tuolla aika lailla vaikeuksissa takasuoralla. Risto Ulmala siirtyy vielä tänne kärkeen. 3.66, Abdelah Behar, Ranska oli siinä kärjessä. Ja nyt avataan pellit, kun tullaan kohti loppusuoraa. Ja kyllähän Ristolla on niin pitkä matka, ettei sieltä taida keritä millään. Ja sieltä tulee odotettu mies, joskin tulee Ristokin. Bauman tulee ensimmäisenä. Baumanille ei kukaan mahda tässä kilpailussa varmastikaan mitään. Bauman tulee ykkösenä, sitten tulee kuitenkin Rob Denmark, Iso-Britannia tulee hirvittävällä kirillä. Risto ei jaksa nousta mitalleille, Bauman ykkösenä, Denmark on kakkosena, kolmannen sijaan ottaa Abel Anton, sitten on Behar seuraavana. Ja niin vain kävi, että Risto Ulmala jäi 7. Juoksun ajalla ei ole paljon merkitystä, 13.36.93 ja Dieter Bauman teki sen, mitä häneltä osattiin odottaa.
oli siinä kirissä sen verran rajua makua, että eihän siihen muilla ollut sitten kuitenkaan sanan sijaa. Kyllä se vähän huolestutti tietysti, kun Risto Ulmala oli niin kaukana kärjestä, että sitten kun tosi tapahtumat alkavat, niin eihän sieltä ehdi millään tulla mukaan. Dieter Baumann, Saksa. Euroopan mestari. Todellinen mestariurheilija, joka palasi nälkäisenä. Isä halusi jalkapalloilijaa hänestä. Isä oli nimittäin ammattivalmentaja. Veli pelasi ammattilaan sekä Bundesliigassa että Sveitsissä. Mutta kun ensimmäistä kertaa Baumann kokeili juoksemista, sen jälkeen hän oli myyty. Ja olympiavoitto ja nyt Euroopan mestaruus ovat siitä olleet parhaita osoituksia, että kyllähän kova mies on. Herra nimeltä Dieter Baumann ja vaimo Isabel voi olla todella tyytyväinen. Mutta Suomen kansa ei unohda myöskään Risto Ulmalaa, vaikka Ulmala varmastikin on pettynyt esitykseensä. Mutta urheilu on juuri tällaista. Siinä meni tavallaan vuoden työ sen verran hukkaan, että Risto ei sijoituksensa varmasti ole tyytyväinen, ei saavutuksensa. Mutta tällaista tämä elämä on joskus paremmin, joskus huonommin, mutta kyllä Baumannin kirja oli upea, se irtosi komeasti. Bauman kultaa 13.36.93, Denmark hopeaa 13.37.50 ja Anton bronssia Espanjaan 13.38.04. Rob Denmarkin tiedettiin lahjakkuudeksi, jolta on odotettu paljon. Tosiaan arvokisamitali palkitsi nämä odotukset. Rob Denmark, jolla ei vielä arvokisamitaleita selälle ollutkaan. Ja näette, kuinka Baumannilla on varaa katsoa, että sieltäkö nuo toiset tulevat. Sieltä tulevat jo kaukaa. Abel Anton, toinen mitali näistä kisoista. Hieno esitys sen jälkeen. Kovat kirimiehet olivat kovia kirimiehiä sillä hetkellä, kun tarvittiin edes Beharin. Ranskalainen kiri ei tähän hommaan riittänyt. Näin kisojen viimeinen kilpailulaji 5000 metriä on päätöksessä. Tämän jälkeen meillä on palkintoseremonioita ja on toki vielä kisojen päättäjäiset. Ja viimeinen laji päättyy Saksan ja Dieter Baumannin juhlaan. Sen sijaan Stefan Franke yllättävästi kyttyy viimeisen kierroksen takasuoralle. Ja siinä vaimo Isabel, valmentaja Isabel. Kuinka vain? Bauman tukinimisiä oli siinä enemmänkin. Ja kun voittaa kiertää kunniakierrosta, meillä on jälleen haastattelu valmis. Siinä oli Risto semmoinen suurkilpailun vauhdin jako. Tämä alku oli todella hidas. Ensimmäinen kilometri 2.50, 2.540 ja 3.824. Minkälaista siellä oli tuo automatkajuoksu? No, nämä on hirveän vaikeita juoksuja. Siellä on 15 tasaväkistä kaveria poukkoilee siellä, että nämä vauhdit on monesti niin erilaisia kuin jänisjuoksussa. Tämä on ihan eri kokemus juosta näitä. Ja kyllä mä mitalia lähdin tässä tänään hakemaan. Ja ajallisesti se nyt ei ollut niin hirveän kaukana, että oli ihan realistinen tavoite ottaa sitä mitalia. Mutta ei vaan tullut seitsemän sijaa. Ei tyydytä. Tuossa oli tuossa puolimatkassa tuommoista pientä tönimistä. Siellä joutui ilmeisesti olemaan aika tarkkana tuolla joukon keskellä. Sinäkin joudut oikein ottamaan kädellä tukea siinä. Muistatko tästä? Kyllä siinä on moneen kertaan tuommoista. Se on tämän juoksun luonteeseen kuuluvaa. Ja mulla on vielä suhteellisen pitkä askel tuohon joukkoon juoksun. Et mieluummin juoksen kärjessä tai viimeisenä. Askel on vähän pitempi kuin noilla muilla. Tuo on vaikeuksia, kun ollaan tuolla porukan sisällä ja tulee tönimisiä. Kävikö sinulla missään vaiheessa mielessä, että tuo kärki, kun tuo leppä oli aika pitkä, oli siellä aika takana, olisi päässyt liian kauas karkuun? Mä olin niin hyvissä voimissa siinä, että se loppujen lopuksi ajallisesti erohan ei ollut missään vaiheessa kovin pitkä. Ja viimeisellä kierroksella omasta mielestä nousi hyvin tuohon niin semmoiselle paikalle, mistä voisi vaikka voittaa sun voimia. Että en ollut ihan kaukana kuin viimeinen kierros alkoi. Se ei vaan riittänyt tänään tässä seurassa, tämän korkeammalla. Kävi onnittelemassa Baumannia, niin oliko voittaja yllätys? Ei ollut, aina olympiavoittaja. Ja kun afrikkalaiset on mukana, jos hän lyö nekin, niin se voittaja on ollut yllätys. Mutta uskon, että hänenkin on näin latauduttava ihan täysillä. Ja Baumann on monien vuosien takaa, niin juossu mukaan kilpaa. Tuli aina ollut edellä. Mitäs tästä eteenpäin? Nyt meillä on vielä Ruotsin maaottelu ja mahdollisesti yksi
1-2 Grand Prix-kilpailu ja sitten syksyllä lähde 2 kuukauden kilpailu matkalle USA, jos se maantiekilpailu. Ja kilpailukausi päättyy joulukuun 10. päivä Englannissa Euroopanmestaruus maastijuoksuessa. Kautta on vielä edessä. On siinä urakka, onnea matkaa. Kiitos.